Heippo dei! Toivottavasti teidän viikonloppu on sujunut hyvin. Itselläni on mennyt ihan mukavasti. Alkuun töiden jälkeen, kun alkoi viikonloppu, niin on ollut semmoinen fiilis, että mä en oikein jaksa tarttua mihinkään. Ja on ollut vähän semmoinen muutenkin vähän mielimaassa, mutta kyllä se tästä pikkuhiljaa taas parempaan päin. Eilen sain tehtyä onneksi sitten sen verran metatöitä, kun olin ajatellutkin. Ja sitten kävin saunassa illalla ja sitten sen jälkeen ajattelin, että olen ansainnut, niin volttasin itselleni kiinalaista pitkästä aikaa. Naatiskelin sitä ja ai vitsit, maistui hyvältä, mutta ne annokset se annos oli sen verran iso, että mulle jäi siitä vielä täksikin päiväksi ruokaa ja varmaan vielä huomiseksikin, niin tykkään kyllä tosi paljon. Tänään on ollut aivan mielettömän upea ilma, tosin kello on nyt jo vähän yli 8 illalla, että on ehtinyt päivä pimenemään, mutta olen nauttinut kyllä jokaisesta auringonsäteestä, mikä on tuolta taivaalta tullut niin asunnon sisälle kuin sitten ulkona myös. Ja iltapäivällä kävin elokuvissa ekaa kertaa tänä vuonna ja ajattelin, että siitä voisin tulla höpöttämään teille vähän tässä samalla, kun juon iltakahvia. Ja sit mä ajattelin, että nyt otetaan nämä viime videolta jäljelle jääneet uutuudet. Eli tää Royal patukka maussa vadelma ja vaniljainen futke ja sitten tää Maraboon karamello, niin tässä samalla testiin. Kuten mä oon varmaan aiemmilla videoilla jonkun verran kertonutkin, niin mulle kulttuuri ja taiteet eri muodoissaan on tosi tärkeitä ja lähellä sydäntä, ja sen takia mä pyrin käymään mahdollisimman paljon sellaisissa tapahtumissa ja varsinkin elokuvissa. Yleensä yritän hyödyntää niitä Femman päiviä, jotka Finkinollakin on. Mutta nytten ostin tuossa joulun alla noita joulun sarjalippuja Pukinkonttiin, niin jätin siitä sitten muutaman myös itsellenikin. Ja tänään käytin niistä ensimmäisen. Kävin katsomassa siis Levotonta tuhkimaa, joka kertoo Dingon tarinaa. Ja täytyy kyllä sanoa, että tälleen ihmiseksi, joka ei ole elänyt edes siihen aikaan vielä, kun tämä dingo-ilmiö on ollut ajankohtainen, niin mä voin vaan kuvitella, millaista se hysteria on ollut silloin. Ja siinä mielessä oli niin kuin tosi vaikea mennä katsomaan semmoista elokuvaa, kun sä et oikein tiedä sitä tarinaa siellä taustalla. Sä oot vaan niin kuin kuullut paljon, just vaikka omilta vanhemmilta tai vähän vanhemmilta ystäviltä, että minkälaista se aika on ollut. Toki itsekin siis oon kuullut Dingon tuotantoa ja Dingon biisejä, niitä suurempia hittejä ja laulanutkin niitä ja fiilistellyt, mutta se ei todellakaan ole mitään verrattuna niihin, jotka on oikeasti olleet todella suuria Dingo-faneja. Mutta tämän elokuvan suhteen mulla ei niinku silleen ollut mitään odotuksia. Mä tiesin, että siellä on itselle muutama tuttu nimi näyttelijöistä niinku näyttelemässä näitä päähenkilöitä. Ja ajattelin, että tää on vaan sen oloinen leffa, että mä haluan nähdä.
oli ihan ok leffa. Ihan semmoinen perushyvä. Ei nyt tietenkään itsessään, kun ei ollut mitään suurempia odotuksia tai semmosia niinku, mitä johonkin muuhun leffaan esimerkiksi on, niin mä oon sillä tavalla aika neutraali. Mutta kyllä se mun mielestä niin kokonaisuudessaan 1,5 tunnin elokuvaksi, niin se tarina eteni aika nopeasti. Ja niin toi kaikki semmoiset päällimmäiset asiat sieltä hyvin esille, että minkälaista se on ollut. Se, että heistä on tullut niin suuri ja suosittu bändi kuin mitä he on olleet ja mitä Neumann on edelleen niin kuin suosiossa. Mä oon sen luontoinen ihminen, että mä välillä itteenikin naurattaa, kun tulee juttu elokuvista tai kavereiden kanssa leffaan menemisistä, niin siitä on tullut vähän tämmönen läppä, että ei ole olemassa semmoista elokuvaa, etteikö Niina itkisi. Tai liikuttuisi siis, ei niinkään itke. Ja tää leffa kesti tosi pitkään. Varmaan yli puoleen väliin oikeastaan ennen kuin sitten. Mulla tuli jo itsellekin semmoinen olo, että jes, että oisko tää nyt kerrankin sellainen elokuva, että mä en kyynelehdi. Mutta sitten sieltä tuli yksi semmoinen kohtaus siinä elokuvassa, jossa toinen hahmo hyvin kertoo toiselle, miten merkittävä hän on ollut niin kuin ihmisille, jotka ei häntä tunne, mutta silti se hänen juttu, mitä hän tekee, niin auttaa niitä jaksamaan ja menemään eteenpäin. Ja se oli niin kuin ensimmäinen semmoinen, jossa mulla niin kuin vähän rupesi tunteet tulemaan pintaan. Ja sitten sen jälkeen siinä tulikin semmoinen loppuleffan ajan semmoinen nouseva tunneskaala, että siinä kohtaa kun lopputekstejä alkoi tulemaan ja toi elokuvan nimeäkin kantava tunnusbiisi alkoi soimaan, niin siinä kohtaa mä kaivoin nenäliinaa jo esille, että saan pyyhittyä niin silmäkulmia kuin lasejakin, että kyllä ne hanat taas aukes pitkästä aikaa. Ja sen niin kuin päällimmäinen ajatus, mikä mulle tästä leffasta jäi, niin oli niin, siis mä jotenkin havahduin myös itse siihen, että miksi mä ajattelen, niin kuin, että miksi minä päällimmäisesti ajattelen tämän kautta tätä asiaa. Mutta sen enempää nyt spoilaamatta näitä leffan tapahtumia, jos joku on menossa vaikka sitä katsomaan, niin sanon, että kyllä mulle puski semmoinen ammatillinen minä sieltä päällimmäisenä. Se, että mä huomasin koko aika ajattelevani, että ihan siis ensi minuuteilta lähtien sieltä leffasta, että miksi toi tekee noin, tai että apua, että mun pitää mennä tohon väliin, että toi ei ole enää niin kuin ok. Ja niin se, että tämä hahmo toimii tällä tavalla siksi, koska hän ei ole saanut sitä jotakin siellä omassa lapsuudessaan ja sitten se on aiheuttanut hänessä tällaisen, ja nyt kun hänellä on mahdollisuus asioihin, niin hän toimii näin. Niin kuin tällä tavalla mä huomasin käyväni sitä elokuvaa läpi, ja jossain kohtaa, kun mä tajusin sen myös itse, niin se rupesi vähän jopa naurattamaan mua. Ja mä olin silleen, että hei, että nyt sä et ole työmuudissa tai sä et ole opiskelijana nyt missään. Sun ei tarvitse tavallaan niin kuin tehdä näitä havaintoja. Että yritä vaan keskittyä siihen muuhun tarinaan ja jättää ne toissijaisesti. Mutta sitten kun sä oot kerran sen havainnon tehnyt, niin se on aika vaikeeta.
Ja jotenkin mulla tuli semmoinen kauhea myötätunto niin kuin Neumania kohtaan, että jos sun lapsuus on oikeasti ollut tollasta ja sun suhde sun toiseen vanhempaan on ollut tollasta, niin mä oon tosi pahoillani. Ja tavallaan mä sitä kautta myös ymmärrän sitä elokuvaa ja sen hahmon toimimista ja tekemistä. Niin en tiedä, mitä pitäisi tämmöisestä havainnoista ajatella. Mutta sitten mä myös huomasin, että siis tässä elokuvassahan on osa totta, osa keksittyä ja kuten alkuteksteissä sanottiin, niin osa kadulla kuultua juttua. Niin kyllä mä huomaan, että jos ne luonteen piirteet, mitkä tässä leffassa just kuvattiin tällä niin kuin Pertin hahmolla, niin pitää Pertin niin kuin luonteeseen paikkansa, niin meissä on paljon samaa. Me ollaan semmoisia päättäväisiä ja määrätietoisia molemmat. Ja se oli niin kuin sillä tavalla hauska huomio, että pystyn samaistumaan elokuvan päähenkilöön jollain tavalla. Mutta semmosia aatoksia ja näkemyksiä tähän sunnuntai-iltaan tällaisesta elokuvasta kuin Levoton tuhkimo. Mä ajattelin, että mä jossain vaiheessa vielä käyn katsomassa Mufasan. Se on myös yksi sellainen elokuva, jota mä odotan näkeväni tosi paljon. Sitä kohtaan on lähtökohtaisesti odotuksia ja mielikuvia ja että toivottavasti ne täyttyy, mutta en tiedä. No mutta hei, mä ajattelin, että me oltaisiin tässä niinku höpinöiden yhteydessä maisteltu näitä suklaita, mutta mä huomasin, että mä jätin nää tähän sivuun ihan vain siksi, että me voidaan keskittyä sitten yksin näihin. Mutta aloitetaan nyt tästä pienemmästä, eli Roalin. Osaanko vähän lausua tätä oikein enää tässä vaiheessa iltaa. Mut tästä vaniljainen fudge ja vadelma. Tän kevään juttu taitaa nyt olla tää vadelma-juttu. Nyt on tosi monta, ihan vaan pelkästään suklaata ja karkkia, mutta myös niinku muita uutuuksia. Muissa kategorioissa on niinku vadelman maussa tullut. Tää tuoksuu ihan suklaalle. Ei mitään semmosia erityisiä pöllähdyksiä tule. Tää on nyt valmiiksi jo 2 tää katukka, niin otetaan tosta. Noin. Roalissa on tämmösiä 2 kokoisia palasia. Ja tää napsahti kivasti.
Onpa jännä. Tää on nyt ehkä ensimmäinen näistä kevään uutuuksista, mikä ei nyt oikein sytytä mua. Tää suklaa itsessään on ihan hyvää. Tää ei ole mitenkään erityisen hyvää, mutta tää on niinku... Tää on vähän ehkä jättää tylsäksi tai mauttomaksi. Tää ei ole niin semmonen... Miten mä tän selittäisin teille? Kuvitelkaa, että syötte Fazerin sinistä. Fazerin sinisessä on semmonen ihana täyteläinen maitosuklaamaku. Se on just sopivassa suhteessa makea, mutta se ei ole liian makea. Sitten kuvitelkaa vaikka Marabun perusmaitosuklaa. Se on semmoinen tietyn tyyppinen. Se on huomattavasti makeampi kuin toi Fazeri. Ja sitten Pandalla se on semmoinen samettinen se koostumus siinä suklaassa. Niin Royalin suklaassa se suklaa on mun mielestä semmoinen neutraali, mauton ja vähän ehkä aavistuksen liian rasvanen. Tässä kyseisessä patukassa siis. Ja jos tän piti olla vaniljainen futke ja vadelma, niin mä en kyllä ihan hirveästi täältä näitä vadelmaa enkä futkea kumpaakaan maista. Tuolla on, kun sä pureskelet tuota palasta, niin tuolla on semmosia pieniä paloja kyllä. Mutta ne tuntuu ennemminkin semmosilta vähän oudohkoilta, jopa paperimaisilta. Et ei kyllä nyt oikein. Mä kyllä tykkään Royalin patukoista muista. Esimerkiksi se mokkapala, se on aivan taivaallisen hyvää. Sitä voisin ottaa kaapit täyteen. Ihan milloin vaan. Mutta tää oli nyt kyllä pienoinen pettymys. Jos ensinnäkin tästä paketin ulkonäöstä, niin tää on tämmönen perustuttu juttu, missä on sit lisätty, muutettu toi kuva tohon noin. Se nyt näyttää ihan mukavalta tossa. Mutta eipä tää niinku muuten herätä mitään erityisiä fiiliksiä. Mä veikkaan, että tää tarttuisi mun mukaan kaupan kassalta, jos tarvii jotain nopeata pientä energian nostatusta, niin hyvin voisin ottaa tällaisen. Mutta mieluummin varmaan ottaisin sitten sen mokkapalamaussa. Ja tossa toi nyt tulikin, että millaisessa tilanteessa, mutta en mä oikeastaan keksi, että mihin tätä voisi käyttää. Jos sä tykkäät vaikka tehdä muffinsseja tai miksei jotain kakkuakin, niin voithan sä pilkkoa tämmöisen siihen koristeeksi tai rouhia. Tai sitten jos sä tykkäät tehdä jätskiä, niin voithan sä rouhia tämmöisen semmoisen omatekoisen jätskijoukkoon. Mutta tää jätti nyt kyllä tosi kylmäksi meikäläisen, valitettavasti. Tälle on kuitenkin pakko antaa joku arvosana, niin antaisin Royalin vaniljen futke ja vadelmapatukalle nyt anteeksi vaan, mutta 1/5. En oikein voi muuta antaa. I'm so sorry. Mut sit
tätä kohtaan mulla on aika isot odotukset. Koska tää kuulostaa vähän liian hyvältä ollakseen totta. Ja no Marabou ulkomuodoltaan niin tämmönen tuttu keltainen perus. Mä tykkään tästä niiden uudesta pakkauksesta ja mun on pakko myös mainita, että Maraboulla on ollut Fazerin verrattuna yksi hyvä juttu. Ja se on tämä miten täältä sä saat avattua tämän paketin. Mutta silti Maraboun toi ulkonäkö, se sininen paperi kultaisine fontteineen, niin onhan se nyt ylellisen näköinen. Mun täytyy tähän myös sanoa, että mulla on Maraboulta tietyt maut, mitä mä tykkään syödä. Ja viime vuosina mä oon yrittänyt vähän poikotoida Marabouta syystä, että heillä oli ilmeisesti jotakin yhteyksiä tonne nimeltä mainitsemattomaan maahan. Niin siitä syystä en ole heidän suklaita nyt viime aikoina ostanut. Mutta nyt heiltä on tullut pari semmoista uutuutta, mitkä mä oon halunnut testata. Toinen oli tällainen, oliko se ihan kahvi nimellä vai oliko se latte ja jotain, mitä mä en nyt muista. Niin se osoittautui ihan minun suklaalevykseni. Ja sitten tää, kun mä kuulin tästä karamellosta. Mutta eiköhän me mennä maistelemaan. Tää on ehkä semmonen, mitä mä oon odottanut kans tosi paljon. Saisinkohan mä tän ihan tälleen vai tarviiko No niin. Oi. Oi taivas. Tää on just sitä, mitä tää lupaa. Kattokaa. Tää ei ihan hirveästi tuoksu millekään. Hyvin vienosti tuoksuu. Sitten naps. Jotkut on kertonut, että täällä paketin keskellä, täällä sisällä, täällä pitäisi olla joku kuvio. Mä voin jossain vaiheessa tämän näyttää teille sitten, kun tää paketti tulee tyhjäksi. Mutta nyt annetaan olla. Noin. Sieltä sitten napattiin. Oi. Tää on vähän erilainen suklaalevy näköjään kuin ne normaalisti on. Tuolla on tommoset kuviot, tommoset pyöreät ja sitten tää on muutenkin vähän tää, jos huomaatte, niin tässä on tommoset kohokuvioinnit tuossa levyssä. Kun ne normilevyjen palat on semmosia vähän erilaisia. Maistetaan. Ai niin, olisi varmaan pitänyt ottaa vettä nyt välissä, kun nyt on toi raali tuolla alla. Ei hemmetti.
Siis toi äskeinen oli surkea pettymys. Niin tää on ihan taivaan lahja. Siis thanks God sille, joka on keksinyt tehdä tämän levyksi. Tää on ihan tajuttoman hyvää. Tässä on nyt vaan se vaara, että tää koko levy menee kerralla. Koska aikoinaan kun mä opiskelin catering-alalla, niin mulla oli luokalla yksi semmonen tyttö, jonka kanssa me ollaan kyllä vieläkin tekemisissä. Vähän valitettavan vähän, mutta kuitenkin. Ja hän opetti mut syömään valkosuklaata. Mä en ollut siis sitä ennen tykännyt valkosuklaasta yhtään. Niin mulla oli pitkään semmonen kausi, että mä söin pelkästään valkosuklaata sen jälkeen. Ja sitten se vähän niinku hiipui. Mä en voinut käsittääkään, että mikä siinä oli niin hyvää. Mut sit mä löysin valkosuklaan uudestaan ja mä kokeilin esimerkiksi paahtaa valkosuklaata uunissa ja tehdä siitä semmoista murua tai rouhetta, tiettäkö, mitä voi laittaa vaikka just jetskin tai jonkun päälle. Ja se muru, paitsi näytti ihan saman väriseltä kuin tämä, niin maistui just tällä. Ja se oli niin taivaallista. Et enää mun ei tarvitse paahtaa valkosuklaata, jos mun tekee mieli sitä blondisuklaata, vaan mä voin hakea kaupasta tätä. Siis nom ja vielä kerran nom. Tän arvosanaksi mä annan 10/5. Tää on ihan huippu. Ja siis kun sanoin, että tässä on se vaara, että tää menee niinku koko levy, niin tässä voi myös olla se vaara, joo. Mutta tää on myös aika makeeta, että jos nyt menette kauppaan ostamaan tätä ja maistatte tätä itse, niin ymmärrätte mitä mä tarkoitan, kun sanon, että ihan maksimissaan rivi kerrallaan, ellei sitten tule semmoista hulluutta, että mä haluan lisää, mutta se vaara tässä levyssä nyt kyllä piilee, että tää pitää laittaa jonnekin semmoiseen lukolliseen lasikuutioon ja aikaraja siihen, että kun se umpeutuu, niin tämän saa syödä loppuun. Koska mä yritän välttää sitä, että mä söisin levyllistä suklaata kerralla. Nyt oon ajatellut ottaa myös itselleni semmosen tavan, että vähän tähän uuteen vuoteen vielä liittyen, että en täysin kiellä itseltäni mitään herkkuja, mutta yritän pitää sen siinä kerta pari kuukauteen ja nekin viikonloppuina tai sitten jossain juhlissa. Mutta katsotaan kuinka pitkään mä kykenen siihen. Mutta nyt mä haluan kyllä nämä 2 palaa vielä naatiskella tässä kahvin kanssa. Ai että, tää on kyllä nyt niin unelmien täyttymys. Nyt vähän kyllä vastahakoisesti, mutta mun on pakko kiittää Marabuuta, että olette tehnyt tällaisen levyn. Tää on... Oi. No mutta joo, te varmaan ymmärsitte, että tämä näistä suklaauutuuksista nyt sitten, mitä oli edellisellä videolla ja mitä oli tällä videolla, niin jos listataan top 3, niin kyllä mun on hitsi. Mä haluaisin laittaa tän ykköseksi, tän suklaan takia, mutta koska mä olen Fazerin tyttö, niin mä laitan tän sijalle 2 ja ihan vaan kotimaisuuden takia
annan ykkössijan sille Fatserin Things-levysarjan sille valkosuklaavadelmalevylle. Tämä tosiaan kakkoseksi ja kolmoseksi mun on varmaan sitten laitettava se kyllä mä nyt antaisin jaetun kolmannen sijan. Mä antaisin kolmossijan sekä sille Suffelin vadelmainen sille sydämenmuotoiselle snacksille ja sitten sille Fatserin sille tummalle, maitosuklaalevylle, sille missä oli kauraa ja karvaloita. Joo. Näihin sijoituksille saa nyt Niinan pisteet. Ja sitten mä kuulin, että laivalla on joku uusi Fatserin sininen, joka on myöskin marjaisa. Ja sitä saa kuulemma tällä hetkellä vain laivoilta. Niin odotan, että se tulee tonne kauppoihin tai Fatser Storeen, että saan sitten tilata tai ostaa sellaisen testiin, koska pitäähän sekin nyt testata. Mut tämmösiä aatteita tällä kertaa. Nyt mä luulen, että mä otan ja poistun. Piilotan tämän jonnekin Jemma-nimiseen paikkaan, ettei sitä tule syötyä kokonaan yhdessä illassa. Ja lähden katsomaan piti sanoa nopeasti sen ohjelman nimi, mutta en nyt muista, oliko Summit sen nimi. Mutta kuitenkin sitä ohjelmaa, joka alkaa tänään ja jota Jasper Pääkkönen juontaa. Ihana nähdä Jasperia pitkästä aikaa. Mä oon joskus ollut todella suuri Jasper Pääkkönen fani nuorempana. Vai pitäisikö ennemminkin sanoa, että Saku Salin fani. Niin sen ohjelmaformaatin idea vaikutti sen verran mielenkiintoiselta, että sitä voisi olla hauska ruveta seuraamaan, niin lähden sitä tästä nytten katselemaan. Ja toivotan kaikille oikein rentouttavaa illanjatkoa ja teille, jotka huomenna aloitatte taas ahkerana työviikon tai kouluviikon, niin tsemppiä. Kyllä se kevät sieltä pikkuhiljaa tulee ja valo lisääntyy. Koitetaan jaksaa vielä jonkun aikaa. Ja katsellaan, mitä keksitään seuraavalle videolle kautta blogipostauksiin. Mutta tällä erää nyt näihin kuviin ja tunnelmiin. Se on moikka!